sulku vastaan. No niin. Okei. Joo. Nyt me kuvataan tässä tämä survivalia, mitä me vähän agoteltiin. Joo. Tämä tago pystys jotenkin. Ja ei tekisi hirveästi mieli lähteä hakkaa puuta, mutta on pakko. Koska on yö. Niin. Onneksi toi alkuspavni on nyt noin lähellä kotia, koska muuten me oltais eksytty jo monta kertaa. Sen takiahan se on niin lähellä. Niin. Niin, jäiköhän mulla viime jaksossa pikkasen joku lause kesken, elikkä tehdäänkö me tähän joku kylä tai sellainen jossain vaiheessa? Vähän niinku Jopilla. Mitä mieltä sä oot? Emme vielä tiedä. Tuleeko tähän katto nyt mille korkeudelle? Tähän meidän taloon. Ootas. Ai. Tehdäänkö katto nyt tähän päälle? Ainakin mun mielestä se olisi paljon järkevämpää. Oho. Vitsi, täällä on mopeja. Joo. Zombit, tervetuloa ravineen. Eikä, ootteko te niin tyhmiä, että tai niin oveli, että kierrätte se? No, ootte tietenkin. Ai minkä? Zombit kiertää ravineen. Jaha. Joo, mä pistän puumiakalla täällä silpuksi. No, niin. Mä tein meikä tikkat ravinneen. Okei. Okay. Noin. Mä teen nyt tätä kattoa tälle tasalle. Laitetaan sit suuremmaks, kun ollaan vähän ai. Niinku jotain saatu kuolin tehtyä tässä. Okei. Okay. Haastavaa. No varmaan. Hakata dirttiblokkia tiikkaista. Tuolla näkyy yksi creeperikin olevan, että joo, no mä hakkaan kiveä meille. Okei. Okay. Antaa ravinen pohjalle. Mä menen hakee ruokaa kuin puuta. Me tarvitaan nyt se uuni. Ai niin, totta. Miten tehtiin luukku? Noin. Ai ei. Puuluukku. Niin. En minä muista. Ei, noin tehtiin chesti. Noin, tein. Pistetään toi zombi lyttyyn tosta. Toi lehmäkin saa kyllä lähtee. Me ei niitä lehmiä tarvita, me tarvitaan niitten lihat ja nahat. Ja se tuu. Höm. Mä tuu fiksaa meidän kattoa. Mikä siinä on vikana? Ei siinä ole mikään vika, mutta eli me kuvataan näistä osista niinku varmaan no kuinka pitki? No mun mielestä sellainen vartti riittäis, mut no, vartti. Aina ei voi pysyä siinä. Voi tulla pidempi. Äskeinen nauhoitus oli 18 minuuttia, mut editoidessa, niin se on varmaan sellaisen vartin suunnilleen. No, te voitte pistää kommentteihin sitä, kuinka pitkä, tai kuinka pitkiä jaksoita haluatte. Niin. Sitten voidaan sanoa jo ihan etukäteen, että mikään tunnin jakso, niin sellaista ei pystytä toteuttamaan. Joo, ei. Koska 3G-netti on mitä on. Noin, talo olisi valmis. Silleen niinku päällisin puolin. Sit kun on vähän varaa, niin tehdään sit parempi. Tänne on nyt ota tosta, hei, tuu tänne. Kiva. Tikkaat, hei! Ota. Näet
rattikkaat, niin mä en pääse sisään. Pistä koska... ruukku kiinni. Sit avaat ja. Joo. Sit hyppäät. Okei. Mutta otat tosta. Tehäs nyt se uuni vai? Eikö siellä ole jo? Tee itsellesi työkalui. Okei. Mä tajan nyt tehdä pikaksen. Ensin. No mulla on jo. Toivottavasti mä en nyt kuole tänne. Ravine. Eikö mä uikon? Aha. Tuotta osaat voi sit kuulee tähän koolinaa. Hei enää. Tota, mä laitan tänne uuniin 42 noita pihvejä. Et mä oon vähän teurastellut täällä. Hei, varo! Creeper! Kato, mä kaasin sen. Mä tajankin lähtee sinne ravinen suunnille vähän mainailee. No niin, mä oon takas. Joo. Aha. Mitä? Kriippa päätti tulla vierailemaan. Vai onko siellä ravinnet niitä? On. Se on tuolla tikkaiden alapäässä. Ettei kanttee mennä. Aha, mulla on vähän nälkä ehkä. Mä otin sieltä. Ei sit syödä paljon. Ei syödä. Hei, tulee nyt päivä. Tulee. Yes. Hei, mä teen meille varmaan tuplat sestit. Joo, just saan tuplat sestin tehty. Ai, sulla on jo yksi sesti. No, ihan sama. Tehän ton saa auki. Hyvä. Se kriippa on tuolla. Pihallakin on kriippa. Ui ui ui. Et räjähä siihen seinään, hei. Ai ai ai. Mitä? Se räjähti mun alla ja mä kuoli. No täällä on sit vähän niinku reikä täällä. Hei, Ironi. Täällä pihalla on Enderman. Juu, ne vakaisin Ironi. No miten mä nyt selviin tuolla alhaalla? Hetkinen. Tossa. Olikohan se creeper, minkä räjähti, minkä mä heitin sinne? No oli varmaan. Mä olin nousee tikkaet ylös. Jaha, ja puolet tikkaista häviskö. Joo. Mä en pääse ylös täältä enää. Tikkaita pitkin siis. Ja mun pikaksekin räjähti. Tosi kiva. Ota tosta. Mistä tosta? Aha, tikkaita. Hyvä. Riittikö? Riitti. Just tasan 3 puuttu. Mä menen nyt sinne ravineen. Aha, mun täytyy tehdä uusi pika. Hei, miksei tästä nyt pääse ylös? Siin pitää hyppää. Minä hyppään, mutta kun ei siitä pääse. Noin. Se on tosi hankala. Niin jo. Hei, ei sun pikkis räjähtänyt. No missä se on? Se on tos. Marmarin päin, tai miten nyt onkaan. Aha, siin. Thanks. Mulla on 4 tota... Mitä? Onks me muuten paljon ahkaa? On vissiin jotain 20. Okei, okay, eli saadaan sitten heti kun löydetään timanttiin, niin... Enchantment table. Niin. Ja mehän ei siis, tai no... En mä tiedä, mut mä en osaa oikein noita reseptejä. Jotain mä osaan, mut kaikkia. Ai mitä reseptejä? No niitä, miten craftataan kaikki itemeet. No käytetään Minecraft-wikiä sitten. Mä voin lukea sitä sitten, kun mä ymmärrän suomeksi sen. Tai siis niinku... Hei, meillä on 16 aeroja. Mitä mä selitän oikein? Niin, mitä sä selität oikein? Et mä...
mä voin katsoa, kun mulla on se suomeksi. Tai sit sä suomennat sitä, tai niin. Sulla on vissi englanniksi, eikö se ookin? Joo. Okei. Okay. Mulla on jo 6 leveliä. Aha, mulla on 4. Odotas hetki, mä katon paljon ollaan kuvattu. Me ollaan kuvattu 10 minuuttia. Joo. Mä mainailen tässä vähän andesiittiä. Mulla on muuten sitten älyttömästi ironia. Aha. No mä käyn hakee parit ironit täältä, kun mä näin, että täällä on. Tää on iso ravine. Tai täällä näytti olevan vissiin tasan... No on täällä 3:skin näköjä. 4. ja 5. Nää voi... 6. ironi. Paljon sulla on sitä? 7. iron. Mulla on 27. Mulla on 7. Pääsit sä siitä hyvin ylös. Näin, sitten näin. Näin, ja... Hypätään. No kun en mä pääse tästä. Miten tää nyt voi olla näin hankalaa? No siis sulle ei... Joo. Mä laitan... Ai täällä on vielä näitä. Okei. Okay. 7 ironia vielä lisää. 34 ironia. Nyt mä täällä lopuis tota... Lopuis kovaleis tortseja. Okei. Okay. Mä hakkaan täällä tirttiin, niin saadaan peitettyä toi ravine muuten. Eiks niin? Juh. Kun täällä on tällä epämuodostunut torni, niin mä hakkaan tätä pois. Juu. Heti kun on mahdollista, niin mä tein itselleni Iron Pickin. Joo. Ja sit säkin saas. Voit tehdä itse. Joo. Ironista meillä ei ole tällä hetkellä pulaa. Mm. Ai niin, ja jos joku... katsojista nyt ihmettelee, että millä versiolla pelataan, niin 1.8.8 on ainakin mulla. Jaha, täällä on lehmä täällä. Et ei, ei oo se vaikee se uusi 1.9 se on. Mitä vaikeet siinä on? Siin vaikeutuu ainakin Dragonin tappaminen vaikeutuu. Sitten Netheri muuttuu aika radikaalista kuulemma. Ja jotain tällaisia juttuja. Ja. Mut kuulemma siinä on vaikeampi tappaa Ragonia, niin ei oo sitä versioa meillä vielä käytössä. Vaikka Windows 10 onkin kyllä, mutta... No... Ei nyt sitä. Mulla ei tota Windows 10. Niin sulle. Ja mulla on toi sama versio, mikä teillä. Joo. Koht on epämuodostuma poissa. Koht, voitais lopetella tääkin jakso. Joo, niin mä kattelin, että varmaan... Mä teen tässä vielä ton Iron Peakin. Ois aika lopetella. Ja mä vähän peitän tota... ravinee tossa, niin lopetellaan sitten. No niin, nyt on 2 Iron Pickia. Okei. Okay. Sulla on arkus. Joo. Pihvistä meillä ei oo kyllä pulaa. Sitä no. meillä on. Ja siellä niin. on vieläkin lehmiä ihan älyttömästi. Jaha. Vissi vähän lagittaa. Joo, vähän jaha, äänikin. Äänikin tuntu lagaavan. Katotaas paljon tällä hetkellä on FPS. Oliko se F3?
120 mä oon rajoittanut sen siihen, mutta joskus mulla pyöri Minecraft ihan niinku, oliks se 400 FPS aineskin. Et ihan kiva. No mulla on niin paljon kaikkea turhaa täällä koneella. Niin, meillä on ihan uusi kone. Niin. Tai no ei nyt ihan uusi, mut silleen suhteellisen uusi. Toisinaan tässä on vissiin kovalevys joku jutska, mutta en tiedä. No nyt se on ravine ainakin suurimmalta osalta peitellä. Nyt voitais lopetella tää jakso. Joo, lopetellaan tää jakso. Juu. Se olisi taas mun puolesta ensi kertaa. Ja munkin puolesta. Moikka. Moikka.